semmonen aloitus oli. On tosiaan mulla hiukset muuttunut aika paljon ja muutenkin on kyllä muuttunut, kasvanut ja näin. Elikkä tän videon nimeksi tulee viimeinen video Kaliforniasta, koska tää tosiaan on mun viimeinen video täältä. Että mä olen lähdössä ja mä lähden tän viikon sunnuntaina lentämään kotia kohti Suomeen ja tosiaan mä lennän ensin San Franciscosta sitten Saksaan, eli se tulee olemaan tosi pitkä lento ja sit vihdoinkin Saksasta Suomeen. Semmonen päivä tulee olemaan sunnuntai maanantai ja Suomessa mä oon maanantaina jossain 6 aikoihin ehkäpä. Varmasti haluatte tietää syyn mun lähtöön. Elikkä syy, miksi mä lähdin, on toi koulu, koska nämä opettajat vaatii multa tosi paljon täällä. Eli mut vaadittiin kokeissa ihan samat mitä muiltakin. Ja sitten mä sain tosiaan nyt parikin hylättyä. Niin sitten jos mä olisin vielä saanut nyt, meillä tulee ensi viikolla semmoset isot kokeet, jos mä olisin saanut hylättyä, niin mut olisi lähetetty täältä muutenkin pois. Niin mä päätin, että mä tuun nyt. Ja mä oon stressannut tätä koulua tosi paljon, niin nyt en sitten enää jaksanut ja aloin tossa viime viikolla hoitamaan tätä asiaa eteenpäin, että mä olisin lähdössä. Ja en kadu, että lähdin vaihtoon. Mulla on ollut tosi hyvä tää puoli vuotta täällä. Oon kasvanut, oon muuttunut, oon oppinut englantia, oon oppinut tätä kulttuuria. Ja toivottavasti en tuu katumaan, että mä lähden. Mä en usko. Ja mä toivon, että en tuu. Mä oon tosi varma tästä mun päätöksestä, että mä haluan lähteä. Ja aika näyttää, että tuunko katumaan, mutta en mä jotenkin usko. Tää nyt ei ollut ihan mun juttu tää koko vuosi. Jos olisi ollut viisaampi, ehkä olisi pitänyt lähteä puoleksi vuodeksi, mutta semmoista se on. Varmaan mietitte, kun mä oon tuolla Askissakin puhunut siitä, että mun tää perheelle kertoo HOS-perheellä, niin se meni hyvin. Eli mä näin aluevalvojaa sunnuntaina. Sitten me puhuttiin asioita ja sitten me sovittiin sen kanssa, että miten mä esitän tämän asian mun HOS-perheelle. Ja sit loppujen lopuksi mä sanoin niille mun koulusta ja ne kyllä tiesikin, että mulla on vaikeuksia ja sanoin, että mä oon lähdössä ja ne otti tän asian ihan hyvin. Sanoi, että ei siinä mitään, että ne tekee kaikkeensa. Mulla on mukavaa tää loppuun asti ja lauantaina me tosiaan syödäänkin jotain ja kunnon safkaa tehdään. Jotain mun lempiruokaa, mitä täällä en tiedä vielä mitä. Ja kyllä ne sanoo koko ajan, että kyllä ne mut muistaa ja tulee jää ikävä. Ja kyllä mä sen varmaan uskonkin, että kyllä mä ne tuun muistamaan aina. Ja lupasin niille, että mä tuun käymään täällä vielä. Tarkoituksen muutenkin olisi, että ehkä 2 vuoden päästä tullaan käymään täällä. Ja näin. Tämmöisiä asioita nyt tapahtunut viime aikoina, niin ei oo mustakaan kuulunut hirveästi. Sunnuntaina mä sitten lähden ja mä varmaan lentokentillä, jos on tosiaan nettiä, mä tuun päivittää. No varmaan ehkä tuun Twitteriin laittaa jotain, miten menee. Ja voin mä varmaan mun kanavan Facebook-sivuillekin laittaa ja tämmöstä. Ja sit lopuksi nöyrimmät anteeksi pyynnöt Annikalle, koska mä feilasin siltä videon teon takia. Tossa on matkalaukku. Tossa on tavarat, mitä mä jätän tänne. Ja tuolla näkyy mun vaatteita. Ja sit toi kaappi on täynnä mun vaatteita. Lopuksi sitten, jos te haluatte, että mä jatkan videoiden tekoa Suomessa, kommentoikaa. Ja jos te ette halua, että mä jatkan, kommentoikaa siitäkin.
te saatte päättää jatkanko.